Huomenta kaikille ja tervetuloa ruokablogikurssille. Ihan vaan silleen niin kuin nuorille enimmäkseen, että ne on semmosia ruokaruokia enimmäkseen. Niin ne on aika helppoja, mutta kyllähän ne niin kuin käy silleen kaikki. Joo, tämän kurssin yhteydessä ollaan nyt harjoiteltu sitä ja koko ajan muistutellut sitä, että muistakaa, että ette voi ottaa omiin nimiin semmoisia asioita, mitä joku toinen on tehnyt. Että aina sinne omaan blogiinkin pitää laittaa, että jos on, tai olen suositellut jopa, että laittakaa, että mistä te olette sen alkuperäisen reseptin ottanut. Mitä siinä on onnistunut? No, mun mielestä tässä kohtaa on onnistuttu hyvin, että oppilaat on kyllä sen asian sisäistänyt.